Japanin pyörä taas olla vähän liekeissä. 3. kerta tänä viikonloppuna. Jokos oli saatu toinen kannu tyhjemmäksi. Uploadit, Jorttelin kiertäjät. Ja tähän päättyy näytös. Kiitoksia hyvä näyttelyväki. Nämä pyörät menee kohta sisälle. Vanteiden vaihtoa. Vanteet otetaan irti ja renkaat vaihtaa Juha Poikonen. Rengasliike Juha Poikonen Sysmälän kadulla. Kiitos Nine. Hiki on kavereilla. Kiitos Juise. Miltä tuntuu? Vähän väsyt. Aivan varmaan. Mitäs Nine sanot? Mä sen verran sanoin, että siellä oli